Moi, mä oon Tunna, mä oon unelmoija. Kun mä lähden tavoittelemaan mun unelmiani, niin mä pidän huolen siitä, että mä kuuntelen mun intuitiotani ja yritän erottaa sen mun järjen äänestä. Se, että jos haluaa toteuttaa jonkun unelman, niin ekaksi pitää vaan päättää, että tekee sen. Se on niin yksinkertaista. Ja sitten pitää tehdä reittisuunnitelma, että miten sinne mennään. Ja jos et sä yhtään tiedä, miten sinne mennään, niin puhut toisten ihmisten kanssa, jotka on toteuttanut samanlaisen unelman. Semmoisia ihmisiä löytyy aivan varmasti. Mun vanhemmat joskus aikoinaan sanoi mulle, että susta voi tulla ihan mitä tahansa. Kunhan sä teet vain enemmän töitä kuin muut sen asian eteen. Se on aivan varma asia. Mutta sitten voi myös totta kai käyttää luovuuttaan. Totta kai luovuudessakin on kyse siitä, että jaksaa tehdä töitä, mutta lopulta, jos ajattelee, että mitä luovuus on, niin sehän on yksinkertaisimmillaan sitä, että katsoo asiaa toisesta näkökulmasta tai boksin ulkopuolelta tai kääntää jonkun asian ylös alaisin. Ja muistaa kysyä itseltään tietyin väliajoin, entä jos? Ja se on semmoinen tärkeä kysymys, jota kysyn itseltäni monta kertaa, kun uh, yhtäkkiä tunnelin päässä ei näkään valoa. Että entä jos mä tekisinkin asian näin? Koska monia mahdollisuuksia on. Ja jossain vaiheessa tulee, se on aina selvä, seinä eteen. Ja mulla on yksi todella hyvä keino siihen, ja se on se, että mä en tee mitään. Mä oon täysin jouten. Ja yksi parhaita välineitä siihen on riippumatta. Silloin mä asetan kahden puun väliin riippumaton ja meen siihen tekemättä yhtään mitään. Kannun nokka on toinen asia tämmöiseen. Ja parhaat ideat, nehän syntyy yleensä silloin, kun niitä asioita ei suorita. Ja senpä takia jouten olo on yksi tärkeimpiä asioita, mitä ihminen voi koskaan tehdä. No kun me lähdettiin tekemään Madventuresia, niin yksi meidän isoimmista sanomista oli se, että oravan pyörästä voi hypätä pois, jos vaan haluaa. Ja paradoksaalisesti sitten sen jälkeen niin parikymmentä vuotta on kulunut siinä oravan pyörässä ja mun unelmana on seuraavaksi pitää sapatti vuosi. Se on tietyllä tavalla se sama unelma, joka sai mut aikoinaan reissaamaan. Eli tietyllä tavalla ympyrä on sulkeutunut. Vitsi, Aa, onneksi ollaan näissä. Näis. Tämä pitää muistaa, että kun lähtee tästä huoneesta, niin nyt ei pistä tota unelmaa enää eteenpäin. Nyt on sanottu <coughs> julkisesti. <coughs>